Matti Virtunen. Onneksi olkoon ja kiitos tästä päivästä. Kiitos. Kiitos. Tässä ehdimme jo katsella jonkin tovin päivällä tapahtunutta ja sinunkin silmäkulmasi tuossa äsken kostui. Miltä tuntui katsella noita kuvia nyt? No tässä oli ihan hyvä mahdollisuus nähdä tuo, ettei tuota vielä oikeastaan ole kerennyt tajuamaan, mitä on tapahtunut. Ja nämä kaikki ne ihmiset, ketä siinä tuli halattua, niin oli herkkä hetki. Miltä kuulostivat Jarmon riskin kommentit äsken? No siitä nämä kyyneleet nyt lähinnä tuli, että Jampan kanssa on pitkä taivaalla tehty töitä ja hieno hetki. Miten Virpi, kun me päivällä tuossa pääsimme kertomaan, mä muistan itsekin, sain silloin toimia hiihtoliitossa lajipäällikkönä tämän tuhkimo tarinan siitä jalan katkeamisesta, niin miten siitä pääsi yli ja se oli aika vaikea vuosi se seuraava? No oli se sillä tavalla, että siinä oli ollut paljon muutakin, että oli nielurisoja leikattu ja viisauden hampaita ja vaikka mitä. Ja sitten ehkä se tuli näin jälkeen ajateltuna ihan hyvään isometsä. No niin, itse tähän tapahtumaan. Niin mulla on ollut tässä jo pitemmän aikaa, varsinkin tämän vuoden aikana, niin ongelmia tämän Fissin uuden hemoglobiinin rajan 175 kanssa. Tänne Lahden maailmanmestaruuskisoihin, kun lähdin valmistautumaan, niin yritin tehdä kaikki parhaan mahdollisen kaavan mukaan ja löytää huippukunnon tänne kisoihin. Ja käytin tietenkin valmistautumisessa myös alppimajaa, joka mulla on kotona. Ja osittain tästä syystä niin minun hemoglobiini nousi vielä aavistuksen näistä alkutalven lukemista ja ongelmat tänne tullessa oli kyllä todellisia. Ja tietysti sitten halusin pelata sillä tavalla varman päälle kotikisoissa, että pääsen starttiviivalle ja olen sitä silmällä pitäen aamun hemoglobiinitestiä varten, niin olen käyttänyt semmoista ainetta kuin HemoHes, joka laskee hemoglobiiniarvoja vähäksi aikaa ja varmistaisi täten minun starttiviivalle pääsyn. Mutta en ole tehnyt tätä asiaa parantaakseni suoritusta, koska kyseinen ainehan ei paranna millään tavalla vauhtia kilpailussa, mutta antaa mahdollisuuden, että mä pääsen viivalle. Tämän toimenpiteen minulle on tehnyt täysin ulkopuolinen henkilö ja hän ei ole millään tavalla kytköksissä hiihtoliittoon tai mihinkään muuhunkaan järjestöön, että tämä on minun oma henkilökohtainen juttuni. Keskustelin asiasta myös hiihtoliiton lääkärin kanssa ja hän suositteli minulle verenluovutusta, joka myös alentaisi hemoglobiinia, mutta tiedän sen, että jos se olisi tehty, niin mahdollisuudet näissä kisoissa menestymiseen olisi ollut nolla. Se, että mä haluan sellaisen tilan, mihin ei pääsekö tietää toimimaan. Huomaatko, Jari, että kavereita ainakin löytyy ympäriltä? No joo, kyllä. Inge Brotten sanoi, että olet hienoa hiihtäjä, mitä hän on koskaan tuntenut. Ja se on aika paljon Norjaa entiselle päävalmentajalta. Sulta on aika helpottunut olo tällä hetkellä, kun ajattelee, että eilen kuulit asiasta. Ja mitä kotona silloin mietittiin? No kyllähän ne tunnelmat oli aika maassa silloin. Ja tietenkin jotenkin mulla itsellä semmoinen tunne koko ajan, että minä kyllä tästä hommasta selviää. Mutta niin kuin lähimmäisten ihmisten kohtalo sillä tavalla surettaa, varsinkin kun heillä ei osaa aika arpaa koko homman kanssa. Että tässä on mies, joka on homman takana ja muita ei saa siitä syyttää. Miten vaimosi Johanna käyttäytyy tai sanoi tuon uutisen jälkeen? No itkuahan se oli ensimmäinen puoli tuntia ja tietenkin hänelle se oli suuri shokki, että lähes yhtä suuri kuin mulle ja ei siinä paljon sanoja tarvittu. Mutta se oli päivän selvää heti, että tulette yhdessä sitten kertomaan asioista. No ilman muuta, että Johanna on seisonut minun takana koko ajan näissä hiihtohommissa ja tehnyt valtavan päivätyön. Ja en haluaisi, että se sitten kuitenkaan hänen tuntemukset olisi semmoiset, että se olisi mennyt hukkaan. Että on tässä paljon saavutettukin. Nyt kai voi sanoa toimittajillekin, tulee Orpo-olo, kun ei sitä Jari Hölösuuta ole enää puhumassa täällä. Mitäs me nyt tehdään tämän jälkeen? No, teidän pitää haastatella sitten vähän totisempia urheilijoita, mutta ei siinä mitään, että ne on kunnon urheilijoita kaikki tyyliin. Virpi otti tänään maailmanmestaruuden, katsotko hiihtoa?
En kattonut hiihtoa, että sinällään hienoa oli ja onnea Virpille, mutta että tässä mielentilassa toinen on elämänsä kukkeimmissa oloissa ja toisen ura on loppu ja olo on vähän niin kuin huonompi, niin sanotaan, että ei pysty oikein eläytymään siihen maailmanmestaruuden. Se tuntuu pikkusen niin kuin yhden tekevältä niin kuin koko urheilu tällä hetkellä. Niin, mitä nyt sitten jatkossa? En tiedä yhtään, että toivottavasti niin menisi sillä tavalla hyvin, että pääsisin sinuksi itseni kanssa ja sitten sinuksi niiden ihmisten kanssa, kenen kanssa minun pitää elää ja suomalaisten ihmisten kanssa kaiken kaikkiaan. Että jos, se ei vähennä sitä taakkaa eikä asiaa, minkä olen tehnyt, mutta se, että olen asiasta suorasti kertonut ja antanut ymmärtää, että tässä ei ole ollut kysymys sellaisesta vilpistä, millä nostetaan sitä suoritustasoa, vaan yksinkertaisesti siitä, että pääsen viivalle kilpailemaan, niin jos se helpottaisi vähän sitä tilannetta, että se anteeksianto olisi vähän niin kuin helpommin suomalaisten ihmisten ymmärrettävissä ja sitä kautta pääsisin tähän elämään taas kiinni. Ja sen jälkeen, kun päästään elämään kiinni, niin kyllä sitä sitten jotakin hommaa voi keksiä. Mutta se on se ensimmäinen homma, että mun pitää löytää taas se elämän halu ja se luottamus, että mä voin katsoa kaikkia teitä silmiin, vaikka aika hyvin mä kyllä sen pystyn jo nyt tekemään. Että ei tässä mitään. Että hyvää jatkoa vaan kaikille ja suomalaisille tsemppiä, että ei meitä nujerreta. Tässä TV-uutiset, hyvää iltaa. Hiihtäjä Jari Isometsä on saanut 2 vuoden kilpailukielon kielletyn hemoglobiinin alentaja-aineen käytöstä. Jos minä sen kestän, niin on syytä kestää kaikkien muittenkin. Dopingkäry on noloasia Suomen antidoping-toimikunnalle, koska Isometsän käyttämä aine on vahingossa jäänyt sallituksi listalle. Yllätysvoittaja Virpi Kuitunen toi Lahden MM-kisoissa Suomelle ensimmäisen kultamitalin. Suomi sai siis ensimmäisen kultamitalinsa naisten 5 kilometrin takaa jo kilpailussa. Yllätys kultamitalisti ja maailmanmestari oli Virpi Kuitunen. Tiukassa loppusuoran kamppailussa hän löi Venäjän Larissa Lasutinan, 3. oli Venäjän Olga Danilova. Meidän raporttimme dopingkärystä. Tuin olosti Lahden MM-kisojen mediakeskuksessa. Torstain 15 kilometrin hiidon jälkeen otetun testin B-näytökin osoittautui positiiviseksi. Isometsä oli käyttänyt plasmalääkettä. Hemohes-niminen aine on ollut kansainvälisen hiihtoliiton mukaan kiellettyjen aineiden listalla noin vuoden ajan. Plasmaexpanderit testattiin nyt ensimmäistä kertaa. Hiihtoliiton johdon ja lääkäreiden mukaan Isometsän doping-tapaus tuli täytenä yllätyksenä. Olen todella erittäin pahoillani tapahtuneesta. Tämä on hirvittävä. Isometsä sanoi kantavansa dopingkärystään itse täyden vastuun. Mulla on ollut tässä jo pitemmän aikaa, varsinkin tämän vuoden aikana, niin ongelmia tämän PISin uuden hemoglobiinin rajan 175 kanssa. Aikaisemmin, kun tämä hemoglobiinin raja oli 185, niin sen kanssa mä tulin aika hyvin toimeen, mutta nyt tänä vuonna, kun säännöt muutettiin ja rajaa laitettiin 175, niin sen jälkeen on ollut kaiken aikaa vaikeuksia päästä kilpailemaan. Tänä vuonna niissä maailmankapin kilpailuissa, missä olen hiihtänyt, niin olen ollut kaiken aikaa siinä rajan tuntumassa ja ehkä vähän ylikin. Ja kova jännitys päällä, että pääsenkö starttaamaan, mutta en ole joutunut kertaakaan hemoglobiinitestiin kilpailukauden aikana. Tänne Lahden maailmanmestaruuskisoihin, kun lähdin valmistautumaan, niin yritin tehdä kaikki parhaan mahdollisen kaavan mukaan ja löytää huippukunnon tänne kisoihin. Ja käytin tietenkin valmistautumisessa myös alppimajaa, joka mulla on kotona. Ja osittain tästä syystä niin minun hemoglobiini nousi vielä aavistuksen näistä alkutalven lukemista ja ongelmat tänne tullessa oli kyllä todellisia. Tietysti sitten halusin pelata sillä tavalla varman päälle kotikisoissa, että pääsen starttiviivalle ja olen sitä silmällä pitäen aamun hemoglobiinitestiä varten, niin olen käyttänyt semmoista ainetta kuin Hemohes, joka laskee hemoglobiiniarvoja vähäksi aikaa ja varmistaisi täten minun starttiviivalle pääsyn. Mutta en ole tehnyt tätä asiaa
parantaakseni suoritusta, koska kyseinen ainehan ei paranna millään tavalla vauhtia kilpailussa, mutta antaa mahdollisuuden, että mä pääsen viivalle. Isometsän mukaan hän ei itse edes tiennyt, että lääkeaine oli kielletty. Ja tämän toimenpiteen minulle on tehnyt täysin ulkopuolinen henkilö, ja hän ei ole millään tavalla kytköksissä hiihtoliittoon tai mihinkään muuhunkaan järjestöön, että tämä on minun oma henkilökohtainen juttuni. Henkilön nimeä Isometsä ei suostu paljastamaan. Aiemmin Isometsä on kärynyt astmalääkkeen käytöstä. Tuolloin vuonna 1996 hän selvisi varoituksella. Jari Isometsän kärry on tosiasia, mutta Suomen antidoppitoimikunnalle ja teille, Timo Seppälä, asia on hieman nolo. Miksi Isometsän käyttämä aine Hemohes ei näydy teidän listallanne kiellettynä? Se on aivan totta, että Suomen antidoping-toimikunnan kielletyt ja sallitut lääkkeet Vihkosessa, tämä Hemohes, on jäänyt vuosi sitten, kun se tavallaan tuli kielletyksi, selkeästi merkitsemättä kielletyksi aineeksi. Ja siellä on myös toinenkin virhe, joka on tänään paljastunut, se on plasmafusiin-niminen samaa ainetta sisältävä valmiste. Sen sijaan niin tämä menetelmä itsessään, eli näiden plasmaekspandereiden, eli veriplasmaa lisäävien aineiden käyttö, se on kyllä selkeästi kielletty. No voiko tämä olla esimerkiksi syynä siihen, miksi Isometsä käytti tätä ainetta? Kyllä se varmasti ihan osaselitys siihen on, eli henkilö, joka on suorittanut tämän aineen infuusion Isometsään, on saattanut itse luulla, että se on sallittu tai ainakin halunnut käyttää sitä verukkeena. No muuttaako tämä millään tavalla Isometsän saamaa dopingrangaistusta? Minusta niin se ei voi muuttaa sitä, koska se itse menetelmä on selkeästi kuitenkin kielletty. No entä sitten nämä kansainvälisen hiihtoliiton laatimat hemoglobiinin rajat? Ovatko ne oikein teidän mielestänne?